Tänään on torstai 26. kesäkuuta 1997 ja haastateltavana täällä on Vieno Sauri, tunnettu paremmin taiteilijan nimellä Vieno Kekkonen. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. No niin, kerro ensiksi tämmöiset ihan perusasiat, missä ja milloin olet syntynyt ja onko sun vanhemmilla mitään musiikkitaustaa? Mä olen syntynyt 6.9.34 Karttulassa. Karttula on Kuopion lähellä. Joo. No ei siellä juuri voi sanoa mitään taustaa. Mä nyt maalaan musiikkitaustaa muuta kuin, että siellä niin kuin kaikki vähän lauluja ja perheissä, vaikka mun isän vanhempi on, kai siellä niin kuin on erilaista mandoliinia, kitaraa, tämmöisiä, mitä on soitettu. Joo. Semmoista on niin kuin nähnyt ja kuullut, mutta ei varmaan... Ei minkäänlaista semmoista musiikkitaustaa muuta kuin, että aina on laulettu kotona. Joo. Että tää on niin kuin se, tää on se semmoinen sekä äidin että isän puolelta. Mutta mä niin kuin kuvittelin, että kaikki ihmiset laulaa. Eihän silloin voi sanoa, mitä mäkin alan muistaa, 40-34, niin ehkä paremmin muistan 40. Tai siitä ehkä lähtien, niin eipä siellä juuri jossakin taloissa oli radio jo, mutta että jotain tämmöistä semmoista veivigrammaria mä olen nähnyt. Joo. Silloin siellä. Että teillä ei kuitenkaan kotona ollut. Ei ollut, mutta olin kyllä nähnyt ja siellä oli sitten jotakin, mitä nyt siellä tanssimusiikkia sitten näistä grammareista tuli. Mutta enimmäkseen siellä oli varmaan ihan tämmöisiä kansanlauluja, joita sitten niin kuin kouluissa laulettiin vuorossa. Vuoro on niin kuin se muoro tietysti yksi, jossa on niin kuin stemmoja. Mä voin sanoa stemmoja, mutta äänissä laulettu. No missä vaiheessa sä itse yleensä kiinnostuit? Että... No se oli varmaan ihan silloin kansakouluaikoina. Joo. Että silloin ehkä opettajat niin kuin kiinnostui sillä tavalla, että ne huomasivat, että ehkä lauloin ehkä enemmän kuin muut. En tiedä. Musta tuntuu, että kaikki laulaa niin kuin oikein. Joo. Mä en edes tietää, että joku voi laulaa väärin. Mutta että silloin lauloin ihan voisi sanoa, niin kuin ekaluokista lähtien lauloin erilaisissa tilaisuuksissa, kaikennäköisissä juhlissa. Että kyllä se siitä on alkanut ja ehkä se sitten mulle itselle siitä, että aika ihmiset sanoivat, että kylläpä se lapsi laulaa kauniisti tai kauniista. Ne ajattelin, että musta varmaan tulee lauleja, kun en nyt oikein tiennyt, mikä sitä isona sitten tulee. Että kyllä se jollakin tavalla oli tietysti mulla, on ollut mulla mielessä, että ei mulla ollut minkäännäköistä, mitä mä olin radiosta kuullut, niin ne oli varmasti ihan tämmöistä oopperaa tai sitten tämmöistä ihan viihdemusiikkia, että ei mulla ollut oikein käsitystä tämmöisestä kevyestä musiikista. Joo, eikä jatsista. Eikä jatsista puhumattakaan, että mä sillä tavalla ymmärtänyt. Se, että mä tietysti sota-aikana olin sitten kuullut radiosta Harmony Sistereitä ja tämmöistä kevyttä musiikkia, jota oli jossakin näissä, mitähän oli tämmöisiä sota-aikana, mitä nyt oli. Näitä viidekkiä. Niin, että mä oon semmoisia kuullut radiosta. Joo. Mutta että silloin kun mä kuvittelin, että musta tulee lauleja, niin mä kuvittelin, että musta tulee joku tämmöinen oopperalaulija, että mun täytyy niin kuin ruveta harjoittelemaan semmoista. Koska ei mulla ollut tietenkään voinut olla semmoista käsitystä. Että, eikä mä ollut varmastikaan niin lapsena osannut edes oikein kuvitella ammattia, koska se on tällainen agraariyhteiskunta kumminkin, niin että varmaan opettaja ja apteekkari ja nimismies edusti sitä semmoista herraa yhteiskuntaa siellä. Ei sitä oikein osannut siinä kuvitella. Joo. Mutta sitten mä tulin Kuopioon, joka oli kumminkin lähin kaupunki, ja siis semmoinen kaupunki, jossa niin kuin jotkut Karttulasta kävi koulua, koska Karttulassa ei ollut muuta kuin kansakoulua. Joo. Varmasti monissa muissakaan paikkakunnilla on ollut muuta kuin kaupungissa tämmöisiä oppikouluja. Joo. Mutta ei meidän perheestä mennyt. Ei kukaan. Se ollut varaa, että kyllä siellä niin kuin rakkaampien, ja voi sanoa, että ehkä just tämmöistä, että emme usko, että se mistään tämmöistä mallastaloistakaan siellä käytiin, joo. Koska se oli varmaan pitkä matka, joka oli joku
joku yli 40 kilometriä ja kuljettiin bussilla, niin ei, se oli aika pitkä. Ja siihen aikaan bussivuoro oli aika harvassa. Aivan, ei, tieto oli joo. Että ei se. Sitten kun mä tulin Kuopioon. Menit se töihin? Joo, mä menin kun mä olin sitten käynyt kouluun, johon kuului tämmöinen kansakoulu, ja sitten se oli joku semmoinen jatkokoulu. Mä ihmettelin, mikä ei mene jatkokoulu. Mutta se oli kai niinku semmoinen joku, semmoinen koulu, mä olen semmoista kuullutkaan nykyaikana, mutta että kansakoulun jälkeen joku tämmöinen. Joo, kansalaiskoulu. Oliko se niinku kansalaiskoulu? Joo, mä muistan semmoisen. Tämmöiselle teini-ikäiselle. Joo. Mutta että sen jälkeen mä menin Kuopioon ihan noin lapsellikaksi. Joo. Toinen samanlainen, niin sitten me mentiin teatterin avustajaksi, se mistä niin tuntui mukavalta tämmöinen harrastus. Ja siellä oli sitten tämmöinen, teatterissa oli tämmöinen, että sitä niin opiskeltiin iltaisin myöskin tätä tämmöistä teatterin tekemistä. Joo. Että siellä oli useita nuoria, jotka oli kiinnostuneita tämmöisestä samanlaista asiasta. Samalla tietysti avustettiin teatterissa ja sitten tuntui tietysti kiva. No tuliko siinä vaiheessa, niin kuin, että oliko sulla lauluopettaja? No ei mulla siellä, ei mulla Kuopiossa ollut laulun opettajaa. Joo. Mutta kyllä se niin kuin, kyllä se yhä edelleen mua kiinnosti ja kyllä mua niin kuin tietysti kehotettiin. Kyllä mä sielläkin lauloin erilaisissa tilaisuuksissa ja ehkä jossakin tanssissakin lauloin siellä, opettelin joitakin biisiä. Ja. Mut siellähän sitten noin tuli tää, että jos mä hakisin teatterikouluun katsoa, että ne oli niin lahjakas, että mun pitäisi pyrkiä teatterikouluun. Joo. Ja niin, minä sitten pyrin, mä olin vissiin 16, mä sitten pyrin, olin täällä pyrkimässä teatterikouluun, ja silloin pääsin sitten ihan noin vaan. Ja kyllä se tietysti on kyllä, että lauluharrastus ja lauluääni ja tämmöinen oli auttu tietysti niin kuin teatterissakin, että tarvitaan laulutaatissa näyttelijöitä. Mä uskon, että siitä niin kuin onko se. Että teatterikoulussa sitten, joka oli 3 vuotta silloin, niin kuin taitaa nykyäänkin olla, niin siellä oli tietysti sitten laulun opetusta ja alkoi tietysti tämä laulu tulla yhä tärkeämmäksi. Silloin sitten menin patserrekkojen lauluun ja pääsin sinne sitten tekemään lyhytteen ensimmäiselle 55, silloin mä olin teatterikoulussa. Joo. Ja sitten mikä sun ensimmäinen levytys oli? Se oli semmoinen kuin Nukkumat, Mr. Sandman, semmoinen amerikkalainen. Joo. Ja sitten toisella puolella Teach Me Tonight, eli mikä se? Mä en ole suomenkielinen. No tämmönen joka tapauksessa sitten ehkä joitakin oli esiintymisiä ja sitten kun minä olin teatterikoulussa, niin Lahden kaupunginteatteri, jossa mä olin vuoden ja tein levyjä sitten lisää ja sitten tein keikkoja enemmän. Joo. Ja sitten mä jäinkin pois teatterista silloin sen vuoden jälkeen. Koska alkoi olla keikkoja. Koska alkoi olla keikkoja sitten. Joo. Sitten niin paljon mä ajattelin, että mä tein näitä keikkoja sitten tässä jonkun aikaa. Mikä sun ensimmäinen semmoinen bändi, missä sä olit solistina? No, ketä siinä soitti? Ehkä oli. Sehän oli semmoinen, että mä olin niinku solistina jossakin, joku pyysi solistiksi. Niin joo. Se... Että Matti Viljanen oli, joka teki mun sovituksia Fatserille. Joo. Että Matti Viljanen oli ehkä. Se mä muistan, että se oli niinku hirveän vaikeeta mulle sikäli, että mulla ei ole tommoista jats-taustaa ollenkaan. Että mä niinku, ja Matti Viljanen on hyvin tommonen, oli hyvinkin jatsillinen. Kyllä. Ja ehkä nykyäänkin arvostetaan jatsia niin paljon enemmän kuin sanotaan ihan puhdasta tanssimusiikkia tai iskelmamusiikkia, joka on mulle ollut sillä tavalla vierasta ja on varmasti silleen edelleenkin, että mä niin kuin svengi on musta niin kuin erikseen, mutta jatsi on mulle semmoinen vaikea. Niin, että sä et niin kuin ihan sisäistä sitä. Ei se jotenkin kuulu mulle. Joo. Että mä oon enemmänkin, mä voin sanoa, että mä olen enemmänkin ehkä viihde, operetti, musikaali tai tämmöisiä. Musikaalit on ehkä niin kuin mä oon sille lähellä, koska ne storit on jotenkin tämmöisiä kertovia. Joo. Ihan toisella tavalla niin kuin jossakin jatsissa, joka se musiikki itsessään kertoo sen storin. Mm. Et,
että tota, et se mulle on niin kun jo silloin alkuun tottumusta niin kun kummalliselta se, että tota se, et se jatsa oli mulle vierasta, että kyllähän nyt niin kun, nythän voi sanoa, että melkein on niin kun, tanssimusiikki onkin melkein semmoista pop-musiikkia tai tämmöistä iskelmamusiikkia. Ei niin oikein voi sanoa, että sanotaan tämmöistä Paula Koinen, Katri Helenaa tai tämmöistä, ei niillä ole minkäännäköistä jatsa. Ei ole. Ei niin kuin sinne päinkään, mutta kumminkin se on svengiä. Joo. Että mä sanoisin, että silloin se niin kuin, että ne soittajat olivat niin paljon enemmän jatsmuusikoita. Joo. Että jotenkin se niiden tanssimusikin kuulosti minusta niin kummalliselta. No, no sä kiersit, sä kiersit ympäri Suomea. Joo, kyllä mä aika paljon kiersin jo. Sitten oli silloin ihan alkuun, silloin kun mä jäin teatterista, niin oli tämmöisiä musiikillisia iltamia. Että oli ohjelmaa. Niin, oli iltamia, sanotaan, että se oli ohjelma erilaista ja sitten oli tanssia. Ja tämähän sitten vähitellen kaikki on niin kuin jäänyt. Joo, jäänyt, koska se oli siihen aikaan, oli vissiin tämä huvivero. Se oli kai joku tämmöinen, joo, aivan oikein, joo, niin varmaan olikin. Joo. No, oletko esiintynyt muualla kuin Suomessa? No tuota, Ruotsissa mä olen, siellähän on paljon suomalaiset, kyllä mä silloin olen 50-60-luvulla paljonkin siellä ennen kuin en ole ruotsalaistunut. Joo. Niin tuota, siellä oli paljonkin näitä suomalaispaikkoja, aika paljon. Joo. Mutta Suomessa ehdin kyllä kiertää silloin aktiiviaikoina, niin kyllä voi sanoa joka ihmisessä ja notkossa ja saarelmassakin vielä. Oliko se rankkaa? No, ei sitä silloin kokenut. Sä olit niin nuori vielä. Niin, joo, ja jotenkin tuntui, että jos oli uusia paikkoja, niin se oli jotenkin jännää. Ja, joo. Että tota, ei se silleen tuntunut raskalta. Ja työnähän mä olisin ottanut, että sehän on niin. Se mun päätyöni sitten, kun mä jätin sen teatterin. Ja, mitähän mä nyt tuosta vielä kertoisin? Että eihän silloin oikeastaan... No okei, sanotaan näin, että ehkä oli joku parin viikon kiertue saattoi olla kesällä, syksyllä, talvella tai näin. Mutta sittenhän ne oli niin kuin keskitty viikonloppuun, eli perjantai, lauantai, sunnuntai tehtiin sen kanssa. Joo. Mutta tota, kyllähän sitä sitten oli kaikennäköistä levyntekoa ja sitten kun televisio tuli, niin niitä television ohjelmia. Joo, tästä mun piti kysyä, että sä oot ilmeisesti aika paljon kuitenkin TV-työtäkin. Niin oli, joo. Että silloinhan televisio alkoi oikeastaan silloin 50-luvun lopulla. Joo. Mä oon ihan alkuajoista lähtien tehnyt tätä TV-hommaa erilaisia. Joo. Erilaista. Onko sulla ollut jotain semmoista ihan omaa sarjaa tai? Mä olin silloin niin Test TV, niin mullahan silloin... Mitähän nyt nimeltä? Saattoi olla, että siellä oli alku, mä olin niin kuin se oli joku tämmöinen, yritettiin jotain tämmöistä päiväohjelmaa. Mm. Semmonenkin oli. En kyllä muista mikä se nimi oli. Siinä niin laulettiin ja soitettiin ja se oli eri sovista. Mä olin niin joka kerta siinä mukana, mutta ehkä mä jotain haastattelikin siinä tai tämmöistä. Sitten oli muistaakseni tämmöinen TV:n, olisiko se tullut 60-luvun alkua tai tämmöistä, niin oli tuota semmoinen Vienokekkonen show ja siinä oli Ismo Kallio ja John Christine ja näitä tämmöisiä. Joo, sen ajan. Sen ajan joo, tähtiä. Joo. No, tämmöistä mä oon tehnyt sitten. No eikö sulla ollut, mun mielestä, mä tässä viime aikoinakin nähnyt joku semmoinen niin ihanat swingit. Joo, noita svengiä, näitä kolme tähden svengiä, ne on tehty. Riitta Kohonen, Pirkko Mannola ja minä, niin mehän ollaan nyt 10 vuotta esiinnytty yhdessä. Joo. Ja se on oikeastaan hauskaa, hauskempaa kuin esiintyy yksikseen, niin on kiva tehdä noista. Meillä on hyvä porukka. On kiva porukka, joo. Ja siinä voidaan laulaa hyvin, hyvin erilaista ohjelmistoa, että me ollaan kaikki niin erityyppisiä laulajia, eri äänisestikin, aineellisestikin hyvin erilaisia. Ja tota, Mika Siekkinen, joka on tota, kiva kaveri ja jaksaa meidän kanssa tehdä töitä, niin tekee meidän sovitukset. Mm.
me harjoitellaan paljon ja se on aika kiva semmoinen, jota ei yksikseen varmasti sillä tavalla tule tehtyä, vaan sä menet, otat nuotit ja suurin piirtein opettelet ulkoita tämmöistä. Joo. Että niitä ei niin paljon harjoitella, mutta kun me ollaan kolmista, niin me harjoitellaan paljon, koska se että täytyy... aina sovitte sen tietyn ajan, että nyt joo, voidaan harjoitella. Joo, täytyy harjoitella, tai että tämä on joku tilaisuus, mihinkä juuri tarvitaan. Joo. Ja tulee jotain uusia biisejä tai tämmöistä, niin me todella harjoitellaan niin, että ne osataan, ne niin kuin kuulostaa jotakin. Ja ne... Joo. Ja tota, se on niin kuin semmoinen erittäin hyvä homma. Mulla oli tuossa ehkä välillä, kun tota, mä tein noi lapset, niin mulla on kaksi tytärtä, niin tota, ne on syntyneet hetkinen 60-luvun lopussa. Jaha. Molemmat, niin tota, semmoinen paussi, ehkä siinä oli tota, joku 7 vuotta tai tämmöistä, mutta sitten kyllä mä sit aloin käydä keikoilla, että niinku tarvittiin tämmöistä vanhempaa tanssimusiikkia, vanhempaa iskevää musiikkia, niin tota, kiertelin sitten yksikseni kyllä aika monta vuotta. Ja silloinkin niin kuin sillä tavalla ympäri Suomea ihan, mutta en mikään vakituisen bändin kanssa. Et se on aika raskasta kyllä semmoinen. Että joutuu aina niin kuin tutustumaan siihen bändiin. Joo, se on joo. Mutta että tietysti se musiikkikin täytyy olla sitten... voisi sanoa, että yksinkertaisesti, ettei mitään ihmissovituksia ja tämmöisiä, vaan tanssimusiikkia ja reilusti semmoista, mitä suomen pitää kaikki osaa soittaa. Mutta se, että yksikseen ajaminen ja kiertäminen tuolla ympärillä, se on aika raskasta. Ja tota, enhän mä nykyisin yksikseen oikeastaan voisin, että on ihan semmoisia satunnaisia tilaisuuksia. Nyt oli juuri viime viikolla, olin Kuopiossa, siellä oli tota, semmoinen Kallioranta, saari Kallioranta, Rönöön saari siinä Kuopion vieressä, jossa mä olen opetellut tanssimaan silloin nuorena tyttönä ja tota, laulannutkin muutaman kerran. Ai joo, mä luinkin tästä jotain. Ja tota, Kuopion kaupunki järjesti sinne ilmaiset tanssit ja pyysi sitten näitä tota, esiintyjä, jotka on siellä sitten ollut. Minäkin siellä kävin sitten ja se puretaan nyt sen. Joo, mä luin just siitä. Sinne oli kyllä tullut paljon semmoisia ihmisiä, joita mä niin muistan kasvoja, kun olimme silloin monta kymmentä vuotta nuorempia, kun olimme siellä opettelemassa tanssimaan. Ja niin, tota, olivat tulleet muistelemaan näitä aikaa, siellä oli tuhansia ihmisiä. Tämmöisissä tilaisuuksissa ehkä niin käyn, johon juuri minua pyydetään, mutta että, jos nyt jonnekin tarvitaan laulajaa, niin kuningattaria tai jotain muita. Että en mä sitä niinku koe sillä tavalla. Kyllä mulla ohjelmistoa tietysti on ja laulan ihan milleen, musta se niinku ole semmoinen, mutta että vakituisesti kiertää vielä, niin se on hirveän raskasta. Se ei niinku oikein tyydytä mua, mutta että tämmönen tota noin Riita ja Pirkon kanssa pitää tehdä. Ja siinä on niinku oikeastaan ihan tarpeeksi meille niitä keikkoja, että ne on niinku semmoisia firmojen tilaisuuksia, jotka ehkä niin kuin jotakin täyttää vuosia ja ehkä meillä on niin kuin semmoista musiikkia. Mm-hmm. Samoin meillä on jotakin laivakeikkoja vuosittain, ehkä kuukausittain kerran. Ja tota, just näitä TV-hommia, mitä on tehty. Niin... ja meillä on aika paljon ohjelmistoa, me tehdään koko ajan. Mutta nyt me ollaan tekemässä uutta levyä. Ei meillä ole levyä tehtykään yhdessä koskaan, mutta ollaan nyt tekemässä levyä. Että siihen tulee jotakin meidän tuota jo näitä olemassa olevia biisejä, joissa on meidän teemat, mikä on tehnyt sovitukset ja sitten joitakin ihan meille tehtyjä lauvoja. Ja se on ihan kiva, että saa niin jotain tämmöistä, voisi sanoa, että ihan uutta. Niin, ihan uutta, että se tuntuu ihan kivalta ja kietolta kyllä. Osaatko sä yhtä sanoa, montako levytystä sä oot tehnyt? Mä oon suurin piirtein laskenut, että tota, niitä on lauluissa noin 160, vähän päälle 160 laulua mä olen levittänyt. Kyllä niitä aika paljon on, että kun mä oikeastaan katsonut sitä, mitä kaikkia mä oon tehnyt, niin en muista kyllä nimistä, että minkälaisia lauluja on. Sitä on niin kauan ja ehkä niistä ei ole tullut mitään semmoista
erityisesti. Kaikista lauluista, niin. Mm. Että ehkä tämmöinen La Strada on Kesävihreät lehvät tai tämmöistä. Joo. Ehkä niinku tunnetaan, ei koskaan suunnataisin. Ehkä nämä on niinku niitä mun semmoisia tunnetuimpia. Joo. Sä sanoit silloin, kun juteltiin ensimmäisen kerran puhelimessa, niin että sä oot jossain päivätyössä. Niin mulla, joo, mä olen noin toistakymmentä vuotta, niin mä oon perustanut tämmöisen ilmoitusmyyntitoimistoon. Se on mun oma toimisto. Joo. Ja ilmoitusmyynti tarkoittaa oikeastaan se, että myy ilmoituksia tai välittää ilmoituksia lehtiin. Mulla on yksi aikakauslehti, joka on ammattilehti ja se on semmoinen kuin Suomen lehdistö. Ja se on Sanomalehtien liiton kuukausijulkaisu, ilmestyy 10 kertaa vuodessa. Tähän mä oon myynyt ilmoitukset ja se on ihan pelkästään ammattilehti, että se menee lehtitaloille, näille valtakunnallisille ja paikallislehdille. Ja ilmoituksia, kaikkia semmoisia, jotka kiertää lehtitaloille tai tämmöisille tuotteita tai palveluksia. Joo. Myynin tämmöiseen, että se oikeastaan niinku riittää mulle. Mulla on oma toimisto ja Työtytät sitä ihan yksin? Joo, mä vedän sitä joo. Että Sanomalehtien liitto on niin mun toimiksiantaja ja mä niin kuin hoidan ne. Joo. Et en mulla minkäänlaista koulutusta siihen ollut, mutta mä niin kuin olin yhdessä toimistossa alkuun. Ihan katselin, että miten sitä niin kuin ne opetti siellä ja minä kyselin. Ja ei siellä oikeastaan sillä tavalla ole muuta. Sillä tavalla varsinaista koulutusta, se vaan niin täytyy kantapään kautta opetella ja sanoa asiakkaalle, että minä olen aloittelija. Että miten tässä, ennen kuin sitä niin kuin oppii esimerkiksi tämmöiset kirjapainotermit ja tämmöiset, niin. Se on ihan jännä. Se on ihan jännä homma kyllä. Joo. Ja mä sitä tykkään ja kyllä mä nyt meinaan eläkeikään siinä sitten olla ja tehdä sitä nyt. Ja nyt mä voin samalla tietysti hoitaa näitä mun hommia tässä ja harjoitella, että kun se on kumminkin tuommoinen itsenäinen työ, niin siinä ei kuka päälle täsmälleen. Joo, ja kun mä hoidan ne hommat, niin joo. Hoidamme ne koska tahansa. Ja nämä pystyn ihan kunnon kesälomaan pitämään, että mulla on ihan lehti näin kesäkuun alussa ilmestyy, tai kesän puolivälissä ilmestyy lehti, ja sitten seuraava syyskuun lopussa. Mulla on ihan, mä voin pitää ihan kunnon kesälomaan. Joo. Niin jälkeen muutenkin. Nyt on niin helppo nykyään, kun on nuo kännykät, niin siirtää toimistoa aina tuonne kännykkään, että sitä voi missä tahansa hoidella. Kyllä. No mitäs sä oot ajatellut omasta tulevaisuudestasi vielä? Sä Britannia. Kyllä me tätä jo tää kyllä tuntuu hyvin hyvin mielekkäältä. Joo. Ja tää niinku semmoista missä niinku oppii, se niinku huomaa miten oppii laulamaan yhdessä ihan, että se niinku kuulostaakin jo niinku kivammalta kuin voi sanoa mitä alkuun. Joo. Ehkä mikä on oppinut tekemään stemmojakin paremmin, että niinku meidän äänet sopii, mutta että meillä on Britalla on matalat äänet ja hänellä on niin kuin aika vahva se pohja ja mä laulan sitä korkeinta ääntä ja mulla on aika kun tässä itse pääsin kehumaan, niin sillä tavalla pystyn aika korkealta laulamaan ja sillä sanotaan niin kuin suoraa ääntä, ettei ole niin kuin vibraattoa. Joka on aika tärkeä minun mielestäni ainakin ykkösäänelle, että siinä ei se se pääni niin kuin se vibraatto kuulu siinä pahasti ja Pirkko laulaa sitten niitä väliääniä. Se on hirveän kiva ja kyllä se on meille kaikille antanut uutta sisältöä tähän. Pirkkohan on teatterissa vieläkin, että sekin paljon rajoittaa meidän keikkaa. Se ei oikeastaan haittaa, ei me haluttaisi niin hirveästi niitä tehdäkään. Eihän me tanssikeikkoja tehdä ollenkaan. Että mulla on erilaisissa, voi sanoa, tämmöisissä tapahtumissa, kesän tapahtumissa ja tämmöisissä, mitä meillä on nytkin kesällä on. Me sovitaan mihin tahansa tapahtuma, meillä on niin paljon erilaista ohjelmistoa. Joo, niin siitä tulikin mieleen, että oletteko te käynyt noilla festareilla, mitä yleensä on? Niin onko teillä ollut paljon semmoisia? Mä en tiedä mitä festareita, minkälaisia. Meillä on nyt menossa ainakin Sysmä, en tiedä onko se festari, mutta niin. Sitten me ollaan menossa Kainuun. Sitten me ollaan oltu Nokian Tapsan tahdissa, me ollaan oltu Kaustisilla, me ollaan missähän kaikki, mitähän kaikkea näitä tämmöisiä. Nytkin olisi ollut erilaista joutopäiviä näitä tämmöisiä, mutta ei aina niin kuin sovi noin päivät. Et
tämmöisiä kaikkia, tämmöisille me sovitaan tämmöisiä tilaisuuksia, johon tulee erilaista eri-ikäistä porukkaa. Joo. No mitäs? Mitä se muuta? Niin. Niin, ei kun mitä sä oot yleensä suomalaisen musiikin tulevaisuudesta? Suomalaisen mä en niinku tiedä, enhän mä sillä tavalla, enhän mä varmasti niinku sillä tavalla niin laajasti kuuntele. Kyllä mulla radion auki, mutta että mä aika paljon mitä mä tykkään kuunnella. Mä tykkään kuunnella klassista musiikkia noin rentoutuakseni tai semmoista mä tykkään ja käyn Kuhmossa ja käyn oopperassa ja se on niinku semmoinen mun henkireikä. Niin, se on mun henkireikä ja semmoista mä tykkään kuunnella, että en mä osaa sanoa, jos sä tarkoitat jatsin tai niin, enhän mä tiedä sitä, en tuon taivaallista sitä, mutta ei kannata kysyä. Enkä varmasti tämmöisestä popmusiikista, en mä sitä sillä tavalla kuuntele, enkä mä, se on sulle vähän vierasta. Se on vierasta, niin joo, eikä se varmasti ole tarkoitettukaan tämän ikäisille, kyllä ne on varmaan, jotka niin kuin jaksaa sillä tavalla kuuntelee uutta ja uusinta, että kyllä se on kai, että mä niin kuin kuuntelin sillä tavalla, voi sanoa ehkä, ja jos nyt vaikka kuunnella levyraadista kuuntelee, mikä on niin kuin semmoinen, mikä se nyt, onko se nyt tanssimusiikkia tai mikä sieltä nyt, eiköhän se levyraati vähän semmoista tanssimusiikkia ole. No mutta, joo, se on vähän. Vähän sitä suuntaan, niin että vähän niin kuin kuuntelin, että mitä sillä tavalla voi sanoa, että kuuntelee, mutta eihän ihmiset kuuntele kaikki samanlaista musiikkia. Ei. Samaa. Ihmisillä on hyvin, hyvin erilainen ja musiikkiahan pitää olla niin kuin erilaisiin tarkoituksiin. Eihän sitä voi, niin kuin, jatsiakin niin varmaan kuunnellaan sillä tavalla vähän niin kuin konserttimusiikkia, eikö niin? Kyllä. Joka on niin kuin orientoitunut eri alueille. Tai sitten opera, niin kuin mä tykkään hirveästi oopperasta, mä tykkään lauletusta musiikista. Se on jotenkin se ihminen. Niin, no kun sä oot itse niin, laulaja. Niin mä niin kuin sillä tavalla sitä niin kuin kuuntelin, millä tavalla laulajat ilmentää musiikkia. Ja sitten taas, niin semmoisiahan mä oon, kun mä ajattelin, että no, jos tässä vanhenee ja todennäköisesti kaikki tässä vanhentaa, niin kai sitä lopun ikänsä sitten voi laulaakaan. Ja kumminkin mä haluan tämän musiikin kanssa jollakin tavalla olla tekemisessä, niin minä ostin tämmöisen kaksivisen haitarin. Ja mä oon nyt vuoden päivät sitä harjoitella, se musta tuntuu, se on niin hauska soitin. Se on todella hauska soitin. Oletko ihan itseksesi harjoitellut? Ei, kun mulla on opettaja. Joo, joo. Kenellä on se käyt? Maija Karhinen, joka on valmistunut Sivelius Akatemian kanssa musiikkiosastolta. Oikein haitarimaisteri hän on. Se on musta hurjan kivaa. Se on musta kivaa soitin. Ja se on semmoinen, että se ei ole esimerkiksi niinku viulu, joka vaatii niin hirveästi ennen kuin sitä voi, niinku soittaa jotain biisiä, vaan tässä haitarissahan niinku aloitetaan ihan soittamalla ihan oikein kunnon biisiä. Kyllä mä osaan ne aika hyvin soittaa ja mä olen ahkera. No paljonko sitä harjoittelet päivittäin? Kyllä mä päivittäin sitä. Joo. Kyllä se on mulla esillä siinä. Että ehkäpä minusta tulee pelimanni sitten. Sitten vanhemmiten. Vanhemmiten, sitä ei tiedä, että jollakin tavalla tämän musiikin kanssa kumminkin olen tekemässä. Joo, se on niin kuin syvällä sielussa se niin, musiikki. Niin joo. Mun nuorin tytärit, kyllä mun tytäretkin niin kuin, musiikki on niille, no hyvin musikaalisia, että se on, vaikka niitä ole patisteltu, koska nuorin tytär on soittanut huilua ihan 8-9-vuotiaasta. Ja laulamiseen hän ei niin jotenkin ollut innostunut, mutta että nyt kun hän on hän sitten keksi kuorolaulu ja hän on tämmöisiä opiskelijoita, mitä on naiskuoro Lyran ruotsinkielinen. Joo. Niin siinä hän on ollut useammankin vuoden. Ja nyt, no joo, hän on opiskelee yliopistolla folkloristiikkaa ja sen osan hän voi suorittaa sitä kansanmusiikkiosastolla. Joo, joo. Että hän on mennyt nyt sinne ja hän on siitä nyt kiinnostunut kanssa kovasti siitä, että hän saa niin kuin osallistua siellä eri näihin aineisiin ja hän myöskin siellä opiskelee tämmöistä
kansanlaulua tai tämmöistä äänimuodostusta. Joo. Ja siellähän on kaikenlaista. Senhän on myös kokenut mielekkääksi. Samoin vanhin tytär on laulaa ja tuolla keikolla aika paljonkin tuuraamassa ja on tehnyt joku verran keikkojakin itse. Hänkin opiskelee yliopistolla ihan muuta aineita. Mutta hän on kyllä tällä Popjats-opistossa, niin hän on tämmöinen, mitkä näitä sanoo, iltaopiskelijoita, jotka nyt viiltaopiskelijoita oli, mutta näitä tämmöisiä. Joo, mutta kuitenkin, että niinku sivutoimisina opiskelijoita. Sivutoimisina opiskelijoita. Joo. Että kyllä ne sillä tavalla on, se musiikki kumminkin on heidän elämässään. Joo, niin että se on perheessä ollut pienestä pitää. Kyllä se on, joo, kyllä se on, mutta ne ei niin kuin, ne on niin kuin nähnyt tämän niin kuin ammattina, tämän laulajan, että ne ei niin kuin katso, että ei se. Joo, että se. Se on niin kuin satana mielekästä. Ja kyllä se on ihan selvä, että jos perheessä on niin kuin yksi, sanotaan niin kuin tämmöinen ammattilainen, joka on niin kuin epäsäännöllinen työaika ja näin, että kyllä se varmaan on. Ja ehkä tytöt on jollakin tavalla julkisuudenkin kokeneet sitten kiusalliseksi. Mm. Vaikka voi sanoa, että ettei meillä nyt julkisuus sillä tavalla, enkä mä ole mikään tämmöinen, kun en mä niin aktiivisesti ole kumminkaan ollut, mutta että jos joku... Ja kun sä kuitenkin käytät taiteilijan nimenä eri kuin mitä sun oikein sukunimi on. Joo, niin. Jos joku niin kuin tietää, että jos joku kysyy, että tyttärillä sen ymmärrät, että se on kiusallinen, niin kysyt, onko sä Vianokirkkosen tytär, niin se ei ole niin kuin kiva olla niin kuin, se ei ole varmasti kiva olla. Joo. Mä en ymmärrä sen ihan, että jokainen haluaa olla oma itsensä niin. Kyllä. Että, onhan tässä tämmöinen elämän ikä tullut laulettua ja kyllähän tämä on antanut mun elämääni niin kuin valtavasti näkökulmaa ja valtavasti iloa ja riemua ja tyydytystä ja onnea ja en mä tiedä mikä muu olisi voinut, tietysti mikä muu tahansa, jos olisi ollut lahjoja jollekin muulle alalle, luovalle alalle, voiko sanoa näin ehkä. Samoin, mutta että kyllä mä niinku koen että tämä on niinku antanut mulle hirveän paljon ja se että mä niinku nyttemmin tässä teen ihan kaikkea muuta tässä ohessa, niin ehkä vaan niinku lisännyt sitä semmoista elämän täydellisyyttä. Nimenomaan täyttänyt tätä, että en mä olisi ehkä jaksanut ihan tehdä semmoista, miten se on normaalityötä. Normaalityöhän tämäkin on, että mä oon niin kokenut tämän työn. Mut semmoista. Semmoista joo. Ihan 9 to 5. Niin. Niin vaikka se, kyllä mä huomaan, että mä osaan tehdä se, mulla on joo. Ehkä mä sen takia niin olen tätä tehnytkin, että mä niin haluan itselleni todistaa, että mä osaan tehdä oikeatakin työtä. Että mulla niin kuin, että mä en ole sillä tavalla boheemi, että mulla ei niin asiat hoituisi. Joo. Että mä osaan kyllä tehdä kaikkea, kaiken näköistä, että se mulle on antanutkin. Antaa semmoista itseluottamusta. Joo. Mites muuten, mitä mieltä sä oot siitä, kun yleensä sanotaan, että joo, kaikki vähän muusikkoja katsotaan, että ne on vähän toisen luokan kansalaisia, että ootko sä kokenut semmoista? Niin. Kai se, niin en tiedä, ehkä se on vähän itsestä sitten. Niin, että miten itse toimii. Miten itse toimii, niin kai se on siitä sittenkin. En mä sillä tavalla, tai miten itse arvostaa sitä. Niin. Kai sitä itse oikein. Joo, en mä oikein osaa silleen sanoa sitä. En mä osaa sanoa, mutta että ja samoinhan voi sanoa, että kaikista muistakin näyttelijöistä tai muusta, kun niin se on sitä säännöllistä työtä, että ne on vaan
ne on sellaisia taiteilijoita. Ehkä siinä on niinku semmoiset sitä taiteilija vähän. Kyllä. Ja ehkä siihen niinku liitetään vähän, että se on bohemi, eikä se osaa niinku muuta tehdä. Tätä on tämmöinen. Joo, eikä hoitaa normaalisti eikä asioita. Eikä hoitaa normaalisti asioita, joo. Mutta se on varmasti ihan kiinni, ei se, en mä usko, että se on niinku kiinni siitä, että on taiteilija. Mutta että varmasti ihan sitä omasta itsestä kiinni. Joo, omasta persoonasta. Omasta persoonasta. Minä olen neitsyt luonne. ja sen kyllä silleen huomaan, että boheemius ei niinku silleen istu. Joo. Okei, tästä tuli aika mukavasti juteltu. No niin, tätä, onko sulla jotain mielessä? Ei mulla. Ei, mä olen tästä omassa mielestäni ihan hoitellut kaiken näköisesti, jos tästä niin jollekin on sillä tavalla iloa ja hyötyä. No toivotaan. Kiitos.